Noniin, tulkaapa sitten vaan kaartoa. Voi vitsi, Kamu, kun sä olit kiva. Ponitakin oli tänään ihan super, vaikka vähän laiska kyllä. Noniin, tuokaapa ponit sitten talliin. Hei Ponita, älä viitti. Ponita. Ponita ihan oikeesti. Tuu nyt. Noin, nyt sitä on iltatalli tehty. Mitäs kummaa täällä on tapahtunut? Hetkonen, mitäs kummaa täällä on? Eriskummallista. Tämähän näyttäisi olevan Barbie. Ja ihan ehjäkin vielä. Mitä se tänne ruskikseen on laitettu? Minä taidan viedä tämän kotiin ja antaa vaikka siskon tytölle. Mä laitan tän tähän pöydälle. Noin, sit mä muistan ottaa sen huomenna tallille mukaan. Ja voin antaa siskon tytölle. Eiköhän tästä vaan suoraan nuppaan. Heippa, olen Barbie. Mitä kuuluu? Mikähän kumma paikka tämä on? Aivan liian pieni minulle. Mutta ongelma ei ole tämän näköinen, koska minä olen Barbie. Ja Barbie voi olla ihan mitä vaan. Okei, tää muistuttaa jotain nukkekotia. Ja ei yhtään sellaista niinku Dream House, vaan ennemmin niinku miniatyyriversio Mojo Dojo Casa-hausesta. Huomatkin ovat näin pieniä. Minun täytyy kokeilla asiaa. Ja näin paljon parempi. Nyt minä jaksan tämän yön täällä. Mutta pikkubarbien onneksi minä tulin pelastamaan päivän. Ja tästä tulee Dream House 2.0 hevostalleilla. Hevostalleista upein. Valitettavasti sitä varten mun täytyy soittaa Kenille. Toivottavasti hän ei vaan saa tästä mitään ideoita. Barbie vaistoni kihelmöi. Tarvitsetko lasin alusen? Voi Ken. Toisitko taikaportaalin läpi juhlatarvikkeet Tuiskun Sleistallille? Olen jo matkalla, oi rakkaani. Täällä laukussa on kaikki, mitä me tarvitsemme. Ken, tuossa on käsilaukkuja ja toiset hiukset sinulle. Tyylistä tinkimättä. Minusta tuntuu, että minun täytyy tehdä kaikki työ aivan itse.
Meidän työmme täällä on valmista. Olet oikeassa. Onpa raikas sunnuntai-aamu. Mikään ei voi mennä tänään pieleen. Tässä on minulle vähän croissanttia aamupalaksi. Ja sitten vähän teetä, joka on mystisesti valmiiksi tässä pöydällä. Ja sitten vaan tallille. Ai niin, minunhan piti ottaa se Barbie mukaan. Hetkonen, missä se on? Aika kumma juttu. Mä voisin vannoa, että mä jätin sen tohon. No, ei voi mitään. Mitä kummaa? Joo. Tässä on kyllä taas aika paljon selitettävää Maritalle. Penä, onko sulla ollut jotkut bileet täällä? Usko pois, ei ole mulla ollut, vaan itse asiassa mä en ole ihan varma, kenellä on ollut. Okei, no meinasitko sä siivota täällä? Joo, kyllä mä just sitä meinasin tehdä. Hetkonen. Siinähän se on. Nyt minä ymmärrän, miksi tää oli siellä roskiksessa. No älä nyt täysin hyvää Barbia sinne roskikseen laita. Anna vaikka mulle. Sä et tiedä, mihin sä itse laitat. Äläpäs nyt höpsi. No, omapa valintas. Usko pois. Kyllä mä tiedän.